talousajattelu on vaikeaa, mutta mahdollista. Itse olen tietenkin niin nero, että ymmärrän hyvin paljon siitä, miten oikeistolainen talouslogiikka menee. Esimerkiksi olen ymmärtänyt, että siellä on tämmöinen ihmisarvoajattelu, missä ihmisen nolluus on kääntäen verrannollinen sen kanssa, miten monta nollaa hänen palkkakuitissaan on. Toisaalta olen oppinut myös, että talousajattelussa ja valtiollisissa suhteissa on hyvin tärkeää kiinnittää huomiota nolliin, koska voi käydä niin kuin STM:ssä, missä ongelmana on se, että nolla jää pois, mitä yleisesti ottaen ei ole pidetty ministeriöitä koskevana ongelmana. Yleensä niissä ongelmana on ollut se, että niitä nollia on ollut liikaakin. Toisaalta sitten tämän saman säännön toisen puolen kyllä opettaa Yhdysvaltain korkein politiikka, missä maan aivan terävimpään huippuun on ilmeisesti päätynyt sellainen. Mutta joskus sitä tömähtää sellaisiin tilanteisiin, että niiden sisäistä logiikkaa on hyvin vaikea ymmärtää. Yksi niistä koskee sitä, miten numero 6 on vaikea. Kun Sanna Marinin hallitus ehdotti 6-tuntista työpäivää, itse suosisin mieluummin 4-päiväistä työviikkoa, mutta he ovat puhuneet tästä 6-tuntisesta työpäivästä. Ja siihen on sitten tullut oikeistolaisilta hyvin paljon sellaista palautetta, että tämä on täysin järjetöntä ja tämmöistä tiivistämistä ei ole mahdollista tehdä. Tämä on hyvin mielenkiintoinen lausunto, sillä yleisesti ottaen olen kuullut, että yritysmaailmassa pitäisi tehostaa. Ja tämä tehostaminen yleisesti ottaen on tarkoittanut nimenomaan sitä, että työntekijöiden on tehtävä 6 tunnissa 8 tunnin työ samalla palkalla.